No niin, Konsta. Oi. Mitä me ollaan tekemässä? Otetaan iskokoukku. Niin, meillä on täällä nyt 5 koukkua täällä. Tämmönen pikkunen rinki tässä. Katsotaanpa tuleeko yhtäänkään kalaa. No niin, alahan nostele. Täältä oli ainakin luokki lauennut. Katsotaan. Tuleeko sieltä mitään? Tuntuuko painavalta? Joo. No niin, ja potkii. Oho, ho, ho. Ho, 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 ho. Haukihan se siinä oli. Onhan se. Joo niin, toisesta koukusta. Ekasta oli viety syötti. Hyvä. No niin, katsotaanpa. Löytyykö täältä mitään? Se on vähän enemmän siimaa. Löysän tuntonen. Sillä paino, tuleeko yhtään paino? Ei tullut. Jaa. Se on kalaa vienyt sitä, mutta se on ei ole tarttunut se kala.